Eli siinä on sykeseurannasta kysymys. Me harjoituksissa kaikilla pelaajilla on sykemittarit ja me reaaliajassa seurataan heidän syketasoja ja sitten harjoituksen rasittavuutta, että me pystytään sitten analysoimaan henkilökohtaisesti jokaiselta sitten sen harjoituksen kuormitus. Ja periaatteessa nyt kun ollaan leirillä, niin vähän sitä leirinkin rasittavuutta nähdään, että jos jollain menee vähän niin kuin liian kovaa tai sitten joku ei saa tarpeeksi harjoitusta.